No nyt on erikoispäivä. Ei ole sitten tuota varmaan ikinä ollut tällaista päivää elämässä. En ainakaan muista. Minkälaista päivää? Tämmöistä päivää, että se on ihan mitä sattuu koko päivä. Voi herra jumala sentään. On varmasti ollut. No ehkä joskus, mutta ei kisadietillä yhtään tämmöistä. Suunnitelmallista tällaista aina. Me aloitetaan aamu tuolta Lapland Hotelsin aamupala. Ai ai ai. No niin, ai että, tätä päivää on odotettu. Tää oli vähän tämmönen extempore juttu toisaalta. Tuli vaan tällä viikkoa semmonen olo, että nyt mä tarvin evästä. Ja no, tästä se lähtee. Vähän lohta ja leikkeleitä, puuroa tietenkin. Sitten mulla on savuliha, savuporo, mitähän kaikkea ikinä, munakas, vähän piirakoita, vahdettuja perunoita, pikkusen poromakkaraa, pekonia, leipäjuustoa, lakkahilloa ja hedelmiä. Kahvi tietenkin. Tällä liikenteessä tää päivä. Ai että. Hamppareita näistä. Tämähän on tosi. Bon appetit. Tekeekö ne maitoa tällä vaan? Varmaan joka kerran. Ai vitsi joo. Todella vahva suositus tähän Laplandin puurolle, jos käytte täällä. On kyllä äärimmäisen hyvä. Toisella kattauksella sitten vielä pikkusen. Nyt oli vähän tuota poromakkaraakin, niin sitä. Tämmöisellä evästyksellä. Niin meinas, että en 4 tuntia pysty syömään tämän jälkeen, mutta en mä usko, että mä ihan tukkoon tuon tästä. Puuroa tekis kyllä mielessä, jo voi olla, että käyn hakemaan sitä vähän lisää vielä, koska se oli niin super. Mä oon syönyt yhden kymmenesosan siitä, mutta se emo on ihan tässä. Niin, mutta me ollaankin erikokoisia. Ja mulla on ehkä vähän nälkä ollut. Vielä hengissä. Me pystyy kävelemäänkin jollain tasolla. Viivi lähtee nyt tuosta kiipeilemään ja töihin. Ja mä lähden varmaan vähän nukkumaan hetkeksi, koska mä oon herännyt tänään aamulla kello 4. Joo, mutta se on semmoista välillä. Sitten katsotaan, että mikä on se seuraava askel tässä päivässä. No niin, vähän semmoista puolittaista torkkumista tuohon alle. Tosiaan heräsin 4 aamulla. Mulla oli tarkoitus herätä 6 ja lähteä reenaamaan, mutta heräsin 4 ja 5 sitten ajattelin, että no, mitäpä mä nyt tässä enää pyöriä. Sama lähteä sinne salille jo tässä vaiheessa, niin käväsin vetää aamulla tosi hyvä rinta, olkapääreenin siinä alle. Tulin kotiin ja kävin koirankaan lenkillä ja sitten lähdettiin tosiaan sinne aamupalalle. Seuraava eväs. Viivi teki peikeleitä tässä yksi päivä. Varmaan toissapäivänä, kun tuli puhetta, että tänään voisin vähän syödä, niin kysyi, että tekisiköhän sulle peikeleitä? Mä että no, sähän tiedät, nehän kyllä kelepaa. Eli seuraavaksi ainakin nyt pari tommoista beikeliä tosta ja sitten kyllähän nää nyt vaan on ylivoimaisesti parhaita muroja. Siniminejä plus maitokaakaon kera. Tässä on niin paljon protskua, niin tarvitse lisätä protskuja. Saa keskittyä syömiseen. Se ei näissä peikeleissä nyt ole ihan kaikissa ottaa reikää keskellä, mutta ei se haittaa. Sehän menee vähän niinku tommosesta pullasta samalla. Jätetään niitä vähän tuolla leivän paahtimessa, niin saa pikkusen pintaa niin. Aika hienosti on kyllä ainakin kohonnut nämä. Peikelit on sitten jänne, että nämä tosiaan piti keittää ensin vedessä ja sitten paistaa uunissa. En ihan tarkkaan tiedä, että minkä takia se niin tapahtuu, mutta näin ne piti tehdä. Ei ole minkäännäköistä niinku ähkyä siitä aamupalasta, mutta vähän toi vatta. Meinaa olla sekaisin, pari kertaa on saanut käydä tuolla vessassa. Mikäli ei sitten siinä oli semmonen, mikä ei sitten sopinut, mutta eipä toi nyt toisaalta hirveästi yllätä, yhtäkkiä rupee syömään tuommoista tosi erilaista. Otin kyllä siinä entsyymeitä aamulla, että voi olla sekin. Vedin nyt tyhjään vattaan, mikä ei olisi pitänyt. Peikeleihin siis maapähkinävoita ja lettuhilloa. Tätä mulla on vähän täällä enemmänkin. Mä kävin tuossa kaupasta hakeen semmoisen pikkusetin aamulla. Siinä just ennen kuin menin sinne salille. Että on sitten ainakin jotakin mitä syö. En tiedä yhtään mitä syön. Ehkä vähän semmonen, menen nyt vaan kauppaan ja ostan jotakin. Ja tarvittaessa sitten tietenkin, jos näyttää siltä, niin käy hakeen lisää. Mutta mä vähän luulen, että mä saatan pikkusen yliarvioida tätä mun ruokahaluani tänne. Katsotaan. Jos laittaa toiselle puolelle hillon.
Noin. Ja toiselle puolelle maapähkinävuonna, eikö se ole aika hyvä? Tota jos vaatii, niin sit mä laitan tähän vielä jotakin leikkelettä, mutta mä luulen, että tää on kyllä aika hyvä tälläkin. Ruoka kakkonen, siis tämmönen. Vaimolle terveisiä, vaikka et tätä katokkaan luultavasti, niin vitsi, että on hyviä peikeleitä. Paljon pehmeämpi kuin kaupassa. Ehkä just vähän semmonen pullamainen. Todella hyvä. Yksi kattoo siellä, että missä ihmeessä minun ruuat on. Lähdetään kohta lenkille, niin sä saat sit sen jälkeen. Kello on 2. Mitäs mä tulin kotiin? Vähän jälkeen puolen päivä. 8900 askelta on tällä päivällä vasta tullut. Saa nähdä. Tuntuu tulevan tätä kulutusta, vaikka tota, tässä aivan syökin. Mutta en usko, että saan kulutettua niin paljon kysyä tänä. Ja pääasia tässä niin oikeastaan nyt on semmonen henkinen nollaus. Toki fyysisen lisäksi, mutta se, että saa ton fiiliksen hetkeksi pois tästä dietistä, niin tekee tosi hyvää. Mielestäni en oo koskaan dietillä tehnyt tämmöstä suunniteltua syömistä, että syön niinku täysin laskematta mitään. Voin olla väärässä, mutta en nyt yhtäkkiä ainakaan muista, että mulla olisi ikinä ollut tämmöstä. Viimeistä kertaa niin voi kokeilla kaikkea. Ja taas Tampereen kylillä. Tällä kertaa mukana myös Pekka Myk. Täällä taas. Pekalla mitattiin tuossa millit, koska mietti alkaa. Jumalauta herrallakin. Nyt on lähtömittaus tehty ja nyt lähdetään nauttimaan viimeistä ehtoollista. Intialainen juhlaateria ja Nanda Devi. Onks tää nyt toinen kerta sulle täällä? Mä käytin kerran täällä. Onks käynyt sen jälkeen? Kerran mä käynyt sen jälkeen. Eli tästä on tullut kantapaikka. Mennään vetää vähän intialaista. Nää on hyviä eväitä. Butter chickenia ja kaiken näköistä. Ja kunnolla mausteita. Naanleipä. Ylivoimaisesti paras keksintö. Sitten on vähän butter chickenia, kasviskarreja paria, kanaa, friisiä. Pekka otti tuommoisen sekametelin sopan taas. Kaikkea sekaisin. Kaikkea sekaisin. Tiedä, että niitä voi hakea useammankin kerran. Millä fiiliksillä prepillä? Tosi hyvä. Intoa täynnä. No niin. Mun lähtökunta on aika paljon parempi kuin aikaa. Niin, kyllä. Niin uskoisin, että tulee vähän helpompi. No. Ajoissa valmiiksi, niin se on aina kiva. Vaan sitten touhuilla, saa vaan niin nauttia siitä tekemisestä. Kyllä. Kolmas ruoka siis, intialainen. Kello on jo 15, vähän venähti tää päivä, mutta ei se mitään. Kakkoskierros, vähän erilaista butter chickenia ja myöskin lammasta näin pääsiäisen kunniaksi. Saatit tommosen samanlaisen myllyn sinne. Se on hyvä. Mitä sitä hyvää vaihtaa? Se on ihan totta. Ai että kun oli hyvä ja mahakin tuli sopivan täyteen taas. Kiitos seurasta. Ei mitään, kiitos itsellesi. Tsemppiä preppi. Sitä samaa. Kiitos. Muutako kotiin takaisin syömään jotakin. Pitkä päivä ees. Vähän se tuntuu, että aikahan tänään loppuu kesken. Kello on jo jotain 6:30. Mikä tuntuu, että ei ole niin kuin ihan hirveästi edes syönyt mitään. 3 ateriaa, eiks niin? Aamupala, nyt se välipala, missä mä söin 2 lautasillista, että muroja. Nyt tuolla noin 2 lautasillista ja ehkä nyt on jäätelön aika. Meillähän on siis aina täällä pakkasessa. No nyt on tämmösiä jämiä. Noita tommosia, mutta Viivi oli myös ostanut tänne vähän useampaa eri sorttia. Ja mua nyt ei lähtökohtaisesti ikinä haittaa se, että meillä on näitä, koska kaikki muuthan täällä saa syödä mitä haluavat. Niin niitä löytyy aina pakkasesta, mutta ehkä mä nyt vähän maistan näitä tämmösiä. Ja sit pikkasen ehkä irtokarkkeja. Jätskiähän pitäis periaatteessa aina pystyä kuitenkin syömään, niin se ei haittaa, vaikka olisi pikkasen massu täynnä, niin jäätelö pitäisi aina upota. Ja niin kuin rehellisesti täytyy myöntää, että olen tosi yllättynyt siihen, että kuinka vähän sitä oikeastaan pystyy edes syömään. Ei niin kuin tuntuu, että ei kyllä ihan kauheasti uppua, mutta eipä siinä mitään. Mä sitten ressaan. Kyllä sitä pystyy syömään. Eipä sen enempää tarvitse tietenkään sitten syödäkään. Tää vaikuttaa hyvältä. Noin.
Ja sit mä tosiaan tuossa aamutuimalla pikkasen innostuin siellä kaupassa, mä ostelin vähän pääsiäismunia. Näköjään 800 grammaa irtokarkkeja. Hieman epäilin, että tuleeko näitä syötyä, mutta jos nyt joku sen maistaisi tästä. En oikein ikinä ostanut irtokarkkeja, niin ne ei oikein minkälaisia ole. Laitetaan niitä nyt tohon ja katsotaan. Ai niin, ja sit mulla oli ajatuksena tohon jätskin päälle tämmösiä Lionin, mitä nää, jotain patukoita, kun mä ajattelin, että keksijäätelöhän on hyvää. Jos se heittää murustaa vähän tämmöstä tohon päälle, niin eikö se ole aika jees? Olisi ehkä kannattanut ostaa vaikka vaan Lionin. Tää vaikutti jotenkin siltä, että tästä saisi tämmöstä hyvää jätkin päällistä, mutta en tiedä. Vähän jotakin semmoista rousketta, kun nuo jäätelöt on vähän semmoisia, että ne tarvii vähän jotakin kiinteätä mukaan. Mä kyllä edes maistan noita munia. Katsotaan. Mutta testataan nyt vähän noita jätskejä tosta ja katsotaan montako karkkia jaksan tosta syyhän. Sai se koirakin yhden patukan tietenkin illan päällä. Tänään meillä on erikoisilta, kun me ollaan ihan yksin kotona. Saadaan katsoa NR:ää rauhassa ja vielä vähän syyäkin. Niin mitäpä tuossa ihminen voisi muuta toivoa? Tai koira. Ois kannattanut ottaa jotain peruskeksiä tähän jatskiin. Ei tää vaan jonne aamupalapatukka mikään on. Ollut semmonen rapea, niin mä oon ajatellut. NR:n matsihan loppui kivaasti. Rankkareille meni, voitto tuli Panthersille sieltä. Mukava katsella tällä rauhaksi. Pikkusen ehkä siinä torkahalla samalla ja viettää vaan rauhallinen ilta. Mutta siis mun on nyt vaan todettava, että mä olen surkea. Mulla on siis tarkoitus tehdä vielä pastaa. Mä kävin hakemaan tällaista. Ja sit mulla on täällä mä sain Lejokselta, mikä on siis maahantuoja. Kun näistä kimtseistä postailin, niin laittavat viestiä, että hei, no me voidaan laittaa sulle vähän näitä, niin niitä tuli siinä jokunen laatikko, sitten niillä on tätä Lakomin kanafilettä. Tomaattikastikkeessa, tää on aivan sairaan hyvää. Tässä ei oo kuitenkaan niinku noin makrakkaa semmoset, etteikö tätä voisi syödä muuten. Mä olin ajatellut, että mä olisin tehnyt pastaa tällä kanalla. Ja sitten ehkä jälkkäriksi tämmösiä apelsinamon kriimejä, mutta ei. Ei vaan pysty. Mä luulen, että iltapalaksi tänään niin yllätytte ehkä. Tain ottaa puuroa. Koska se on oikeesti hyvä. Ja näitä karkkeja tosiaan sanoin, että saatoin vähän liioitella. No, 150 grammaa, kun mä sain niitä syötyä kuitenkin. Olen todella pettynyt itseäni. Munat saa ihan suosiolla ja ihan piilotettavaksi huomisella. En edes lähde niinku yrittää. Joo, jotenkin sitä niinku ajattelin, että kyllähän ihminen syö vaikka mitä, mutta ei syö. En tiedä. Ja siis hauskintahan tässä on se, että silloin kun mulla alkoi preppi, niin edellisenä iltana mitä mä söin? Mä söin hiesiemen riisikakkuja tai maissikakkuja ja meitwurstia. Söinkö 5 kappaletta, kun ei tehnyt mieli syö mitään. Että aika tällainen perusruuillahan tässä niinku muutenkin menee, mutta sit nyt oli jotenkin mukaan semmonen ajatus, että niin sanotusti saisi ja pitäisi syödä, niin nyt vetää kaikkea, mutta ei vaan vedä. Huomenna on kiva palata taas siihen oikeasti normaaliin ruokaan. Ei näytä niinku, en tiedä miten ihmiset pystyy elämään, jos ei syö siis niinku, semmoista niinku helposti sulavaa ruokaa. Toki on mut varmaan määrällisesti syönyt tänään ihan kohtuullisesti, mut silti aamupala, välipala, sit se buffa, sit se yksi jätskisatti ja noi irttarit 150 grammaa. Ja sitä jätskiäkin oikeasti super vähän. En tiedä. On mä surki. Anteeksi nyt kaikki, jotka olette niin pettyneet. Mutta tämmöistä se elämä on. Pelkkiä pettymyksiä. Mutta nyt puuroon. Siihen on ainakin yksi semmoinen juttu, mitä mä tänään otan lisäksi. Mikä ei kuulu normaaliin. Puntarin kautta. Aina puuro puntarin kautta. Ei vaan vaimolle sitten samalla keittelen tuossa iltapuuron. Niin, se spessu. Nämä mä ostin tuossa aamulla. Pensas mustikoita ja vaniljaskyyriä. Se olkoon meikäläisen iltaherkku. Sitten tuohon puuroon vähän banaania päälle. Ja en tiedä, katsotaan. Vähän fiilistelen tässä, kun mä keittelen, että pystyisikö ehkä yhden peikelin vielä syömään. Ne oli niin superhyviä. Joo, mennään vielä yksi peikeli tähän lisukkeekseni.
sitten tulepahan nautittua niistäkin. Ihan pikku sipas voita. Tähän tämä voita on kuin jotakin plant-basedia. Naudan sisäpaistia. Tämä on äärimmäisen hyvä. Usein aamupalalla munakkaan sekaan tätä. Sitten vähän vihreitä. Paprikaa, kurkkuu, salaattia. Yksi kananmuna. Viimeistely herpamaarella. Iltapeikeli on valmis. Kyllä tää silloin on niinku asiansa ajanut tää päivä, että ei kyllä hirveästi dietti on mietityttänyt, eikä sitten taas toisaalta niinku jotenkin ollut tosi rento päivä. Tiedän, että niinku ei oo kyllä niinku pienintikään ongelmaa on muutenkaan ollut tuossa dietissä, mutta jotenkin se huomenna sitten taas niinku normaali jatkaminen, niin ei tuota kyllä yhtään tuskaa. Noin. Ja viimeistellään kanelilla tietenkin. Kyllä niin Instagramin annos melkein, että pitää oikein ehkä ottaa kuva. Siinä on siis päivän viimeinen ruoka. Tämmönen tsiittipäivä tänään. Kaikkea sitä ihminen tulee kokeilleeksi. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin ajoasiansa tosi hyvä fiilis. En ole vähäkään miettinyt preppejä tänään. Tuntuu, että sai niin kuin henkisesti nollattua itseasiassa, mikä oli se tarkoituskin. Ja maha on ollut ihan riittävän täynnä, niin mikäs tässä? No, nyt on 11 viikkoa kisaa tänään, ensimmäiseen kisaan, niin seuraavaa saa sitten hetken odottaakin tämmöistä päivää. En usko, että tässä enää tulee tällä prepillä pidettyä tämmöisiä, mutta ei sitäkin tiedä. Jos tulee, niin tulee. Näillä mennään. Pistä pari peukkua, jos tykkäsit tästä videosta, ja me nähdään ensi kerralla. Kiitos sulle. Morjesta.